No niin, minulla on tässä Antti Linna, joka lähtee hetken kuluttua Lähi-Tapiola Grand Prix-sarjan ensimmäiseen osakilpailuluokkaan täällä äitienpäivä sunnuntaina ratsastuskeskus Ainossa järjestettävässä ensimmäisessä GP-osakilpailussa. Tulit juuri radan kävelystä. Mitkä mietteet? No, jännittyneet, mutta rata on mielestäni oikein kelvollinen, että ei se siitä jää kiinni, jollei tulosta tule. Miten, millaisella hevosella olet menossa? Luonnehdi vähän ratsuasi. Se on 9-vuotias ruotsalainen ruuna, joka hyppykykynsä puolesta kyllä pystyy hyppäämään tällaiset luokat, mutta vielä on ehkä vähän hallittavuuden kanssa työtä, että se muodostaa suurimman kysymysmerkin. Itse kävelin radan myös tuossa ja mielestäni ihan hirvittävän korkealta se ei näyttänyt, mutta riittävästi kuitenkin juurikin niitä ratsastettavuustehtäviä, useita ratsastettavia etäisyyksiä. Miten aiot ratkaista tämän viimeisen linjan? 7 ja 5 vai 6 ja 5? Mitkä askelmäärät aiot ottaa? Niin, suunnitelmia on hyvä tehdä. Sitten käytännön toteutus saattaa tietysti muuttua sekunnin kymmennyksissä, mutta mä luulen niin, että mä tuun 6:lla sen ensimmäisen väliin ja myös pyrin tulemaan 6:lla tänne viimeiselle Volkswagen-esteelle. Että sitten nähdään, miten riippuu niin paljon, että laskeutuuko hevoseni tuolla Lähi-Tapiolla okserilta vähän oikealle vai mikä on balanssi ja tilanne, mutta lähtökohtaisesti 6 ja 6. Okei, me lähdetään katsomaan, miten Antti selvittää tämän tehtävän 6 ja 6 vai tuleeko sieltä 7 ja 6. Aika näyttää. Antti lähtee vasta tauon jälkeen toisena ratsukkona sitten tuon ylläpitotauon jälkeen. Hetken kuluttua kuitenkin käynnistyy siis tämä itse kilpailu. Onnea matka. Kiitos.